Tervetuloa kaikki Unsain vitoin paikalle tänne kauniiseen Tampereen kesäsäähän. Täällä on hieno tapahtuma jälleen Vapanekala puistopiknik. Kiitokset lähtee Vapanekala ry:n puuhamiehille. Sitten tietenkin yleisölle, joka on aivan loistavaa. Ja kaikille niille, jotka on vuoden aikana tukikeikoilla käyneet. Ja sit sitä solidaarisuutta käskettiin sanoa. Ja adressi tämän alkoholilain puolesta, niin se täällä piti kerätä niitä nimiä, mutta valitettavien tulostusongelmien takia se on mahdollista. Mutta kyllä te löydätte netistä jonkun niitä, tai jonkun semmoisen homman, mistä löydätte. Menkää sinne äänestä. Älkää masetuko säästä. Mä muistan, kun mä olin Woodstockissa vuonna 69, tietenkin soittamassa, niin se oli hirveä myrsky, mut sit tuli vittu Jimi Hendrix. Tervetuloa Vapaanekala puistopiknikille 2015! Terve, sä oot tullut Vapaanekalaan. Kuinka monessa kerta sulla on Vapaanekalassa? No, siis kyllähän mä nää Nekalan ihmiset tunnen ja näin, mutta en mä tiedä Vapaanekalassa, mikä nyt on sitten Vapaanekala. Me ollaan aika vapaasti tää Nekalassa. Minkälainen festari tää Nekala on, Vapaanekala? Mun mielestä tää on parentunut nyt iltaan kohden, että aamulla vähän kuulosti räminää tai sellaiselta, että piti lähteä menee, että mitäs tällaista niinku, että kun ihmisiä on paljon sellaisia osaavia, että soittaakin. Sit se parani sit kuitenkin illan myötä. Tässä on tullut parempi. Alka tulee jo ihan hyvä. Joo, se yleensä on tapana, että lämpärit ensin ja sitten... No näköjään joo, ja se piti tänäänkin paikkaa. Joo. Oliko joku bändi, ketä sä vartavasti tulit kattoon vai? Ei kun kavereita. Tuuks se ensi vuonna? Luultavasti, jos on tässä. Joo. Kyllä. Kiitos haastattelusta. Kiitos haastattelusta. Ne oli Vapaanekala 2015. No, tähän mennessä ihan jees. Tulin 5 minuuttia sitten. Meinaatko olla loppuun asti? Oikeastaan en meinaa, mutta se niin saattaa silti käydä. Joo. Onko se käynyt tää aikaisemmin? Viime vuonna, joo. Mitä tykkäsit viime vuonna tästä? Täällä oli supermakeita viime vuonna. Viime vuonna oli kyllä huomattavasti parempi keli. Oli kyllä. Kiitos. Aitoja. Kuseskeltu tuonne talojen pihoihin. Ja varmaan neuloja löydettiin. Siis mä en ymmärrä niinku tätä. Missä tää ilmoitus on ollut? Mä en tiennyt. Kato, mä oon asunut 34 vuotta tossa. Mä en oo missään nähnyt tämmöstä ilmoitusta. Onks tähän ihan virallinen lupa? Tuossa sanottiin äsken aika ilkeesti, että taas paikallinen yksi nimeltä mainitsematon paikallinen lehti tulee puhumaan tästä. Siis mun mielestäni mulla on oikeus kyllä niin kun sanoa oman mielipiteeni omasta kotipaikkakunnastani tai tästä maantieteellisestä, tästä fyysisestä paikasta. Ihan kauhea kuunnella siis tonne 11 asti. Mä ymmärrän kyllä nuoria, mulla on 7 lastenlasta ja omia lapsia, mutta jotenkin niin kuin, siis Vapaanekala, mitä se tarkoittaa? Tiedätkö sä, mikä tässä on suljettua tässä Nekalassa? En mä niin kuitenkin loppuun. Siis silloin kun oli tuolla yhtenä vuonna, kun poliisilaitos on tannut lupaa, ja soitti vielä 11 jälkeen. Missä täällä on vessa, tiedätkö? Missä täällä käydään pissalla ja kakalla? Tuolla on vessa. On vai? Joo, siellä on oikein. Okei. Okay. Se on sitten ensimmäisen kerran jälkeen parantunut sinne. No, monta järjestysmiestä täällä on? Silloin kun mä oon kerran käynyt, täällä oli 3 järjestysmiestä ja 2000 ihmistä. Joo. Mikä tässä sun mielestä niin se suurin ongelma on? Siis tää kauhea älämöly ja sitten toi kun lähdetään pois, niin potkitaan ihmisten siis noita aitoja tossa ja hirveä älämöly siis myöhään. Et se on mun mielestäni suurin ongelma. Mikä niiden motivaatio, mikä niiden lähtökohta, mikä niiden historiikki on? Mulla on sitten käsitys, että tässä halutaan vaan niinku juhlia. Sitä, että tämmösen festivaalin, niin kaikilla on vapaus tulla. Ei oo pääsymaksua ja tarjotaan tämmöselle nuorille bändeille mahdollisuus esiintyä ja... Joo, ymmärrän senkin ihan hyvin. Joo, ne on varmaan ihan hyviä puolia. Viime vuonna mä tulin näiden esitysten jälkeen aamupäivällä lasten kanssa tähän puistoon. Täällä oli sitten kyllä oli niin kuin ihmisiä tuossa änkyräpulassaan keräilemässä jätteitä. Mitä mieltä sä oot Vapaanekalasta?
kohtaa tämmöisiä juhlia, mitä se on enemmän. Ihmisen kohtaaminen toisen kanssa nykyyhteiskunnassa melko lailla, vaikka se on kyseessä, niin este. Tämmöisiä juhlia, mitä ihminen voi olla suunnilleen itseään, tarvitaan enemmän. Iso kiitos, erittäin iso kiitos, Hex Vessels. Ja kiitoksia Vapaan Ekolan rauhalliset ihmiset. Kiitoksia kun siivoatte roskanne. Kiitoksia, että käyttäydytte hyvin. Kiitoksia, että olette asiallisesti. Kiitoksia, että olette kauniita, rehellisiä, omia itseänne. Minulla on valokuva otettu tästä tapahtumasta. Ottakaa itsestänne selfietä ja laittakaa sinne. Laittakaa hashtag Vapaan Ekala 2015. Ottakaa kuvia ja laittakaa tätä internettiin, niin ihmiset näkee, että täällä on hyvä rauhallinen meininki. Täällä on tänään esiintynyt Ketse Mane, Space Matters, Parasiitti, Abussion, Lapin Polthajat, Hannibal ja Tapani Kansalainen, Hex Vessels. Ja tässä vaiheessa on maininta kello 21, mikä ei taida kyllä pitää paikkaansa. Lauteille tulee Slim Beam. Ja me ollaan 11 minuuttia myöhässä. Hei Vapaa Nekala, mikä meininki? Onks ollut hyvä päivä, hä? Ei. Onko kaikki siivonut jälkensä? Onko kaikki ollut iisisti? Onko ollut kivaa? Hienoa. Olkaa rehellisiä itsellenne. Monenmoisia vastauksia tuli taas, niin kuin asiaan kuuluu. Ei. Onko se teille kaikille ok, että mä lausun pari sanaa? Ei. Pitääks mestareilla olla hiljaista tässä välissä? Pitääks täällä olla hiljaista sillä tavalla välillä, kun bändit vaihtaa? Ei. Miksi te voi huutaa koko ajan? Joo. Kuinka kauan jaksatte huutaa? Joo, koitetaan semmonen. Ka-ko. Joo! Joo! Ei se kauhean pitkä ollut. Koitetaan uudestaan. Mahdollisimman pitkä, joo. Ka-ko. Joo! Tapani Kansalainen haastateltavana, ja te olette olleet täällä Vapaan Ekalassa esiintymässä. Mitä Vapaan Ekala merkitsee artisteille? Hyvä tämmöinen päiväfestari. Kaikki hommat on toiminut tosi hyvin, enkä ole nähnyt mitään häiriöitä tai mitään täällä. Kaikki on aika hyvällä mielellä kuitenkin ollut täällä. Minkä takia sä oot tullut Vapaan Ekalaan? Mua pyydettiin tän. Onko tämä eka kerta sulla vai onko se käynyt täällä aikaisemmin? Ei joo. Oliko se viime vai toissa kesänä? Edellisvuonna mun mielestä. Oliko se edellisvuonna? Toissa vuonna oli. Silloin oli paljon parempi keli. Se oli semmoinen täydellinen kesäpäivä. Kiitos. Kiitos.